나의 단파라 라이라라 라이라라라라 에이 밀러의 가 라이라라 Teidät on nähty. Onko tää kissa teidän? Mä vihaan kissoja. Niin minäkin, mutta onko tää teidän? Katsotaan, kun pitäis päästä eroon tästä. Ei oo. Niin kun tuossa varo, hei. Nyt alkaa kohtaus musikaalista Cats. Hei. Rouva, ku saatana, ku on tääkin homma, kato ku tota helvetin kollia piti jonkun olla vastaan, kun ei tää kukaan ja matkofalta on kiinni ja pitäis päästä reisun päälle ja kusi hätä on ja vaikka mitä tässä. Tännekö se piti jäädä? No tänne. Mutta ei tätä oikein voi tähänkään jättää tämmönen... Tiedä kuinka helvetin kalliita näytin, saatana. Samperin kissa. Älä muuta sano. Mirri, onko emänällä yhtä musta kuin sulla? Hei kuule! Sähän tunnet sen kotka. Niin. Sähän voit viedä tän kissa silleen. Sano terveisiä multa, niin varmaan ottaa vastaan. Ja mä pääsen lähteen. Ole ystävällä, tee ystävä palvelu. Voihan mä voin viedä tietysti tästä pitkä matka. Ei oo. Pieni hetki vielä. Tässä... Ulke näyttää vastaanottaja maksaa rahrin. Se on 30 sitten. Kyllä. On siinä 30. Joo. Tossa. Hops! Noin. Auttaa kevät. Tää on mun samoin. Mitäs nyt tehdään, Mara? Teille ei ole ketään kotona. Eikä sullakaan taida olla avainta. Päivää. Päivät. Osaatteko sanoa, onkohan Samperin rouva kauankin poissa? Se lähti Porvooseen miesvainajansa sukulaisiin. Aha. Mutta eiköhän se viikonloppuna palaile. Kiitos. Kissa fiksit. Että ihme kone on Oulussa, sillä jokainen mua mies... Tahtomuus on paljon komia eväslaukku, mutta tänne ei tulla syömään omia eväjä. Tästä marakatista saat kunnon lihasoppa-aineksi. Kissi! Mata! Mistä sä oot sen saanut? Linja-autosta. Samperi Jansan kissa. Sillä tarvitaan nyt hoitoja pari päivää. Voi hoitaa tuosta lämpöönsä karvapinta. Muuta on näin kissiä huussalle, niin on. Älä nyt ravintolan pöydälle kissiä jäte. Luulis, että Ansa pitää vähän parempaa huolta kissasta. Tuommoinenhan on ties kuinka arvokas. No, muuta sano. Et sä vois katsoa sitä viikonloppuudesta. No ei kuule. Mä auttaisin sua kyllä mielelläni. Ja Ansaa tietenkin myös, mutta mä oon allerginen kaikille tommosille karvaturille. Joo, mä tulin hänet. Eikö sun isäs vois hoitaa sitä? Ei ikinä, se vihaa karvaturreja. No. Mä luin äsken tuosta lehdestä. Niin kauan on asiat hyvin, kun tenavat ei tiedä mihinkä, mistä ne on tullut. Ja sä tiedät just mihinkä ne on mennyt, mutta sitten tulee se papereitten ikä, niin ne tietää just mistä ne on tullut ja sä et tiedä mihinkä ne on mennyt. Sitähän se on lasten kasvatus. No niin, mä lähden tästä ohkemaan kotiin päin.
se on menua nyt. Sano hovimestari. Hei, hei. Sano sä, Kukkonen, mitä mä teen tuolla elukalla? Sillä on varmaan jo hätäkin tuolla laatikossa. Ties kuinka kauan se on ollut siellä. Elä luule. Sinunhan on eläinrakas isä, jospa se hoitaisi. Jokin! Förlåt. Räcker det? Oho. Oletteko tuo ennen nähnyt? Vet Luke, märkänäkö? Tää on suurta huutoa maailmalla. Ja kohtalaista kohua täällä kiavarissakin. Hei, saastamosen poika. Et sehän viittis lähtee heittämään mua pyrin paittaa. Paitaa. Kiavarissa on ihan liian kuivaa seuraa näin muorikkaasti pukeutuneen. Mä ajattelin kyllä lähteä itse tästä kotiin. No kato nyt tätä. Vankina. Älä sitkä, pääset pois. Onko sun nimi Mara? Marakatti pääsee pois. Pitäis jotenkin saada isä hyväksymään tämän elukkaammalle paris päivässä. Tai isä vihaa kissoja. Jos mä en olis vielä epäluotettavampi kuin sun emäntäs, niin mähän susta huolta pitäisin. Ei, no nyt se pääsi karkuun, ota se kiinni. Nyt se meni. No poika. Onko Saastamoisen pojalta asiakas Karaan? Joo. Sen perhana. Päästit kissan karkuun. No sullahan se oli sylissä. Itsessään sen päästi. Niin, mutta sä et ottanut sitä kiinni. Se on kuule kallis kissa. Jos ei se nyt löydy, niin mä en tiedä mitä mä teen. Ja nyt sitten ettit ja tapelhan paita märkänä. Miksi sä menit avaamaan sen häkin oven? Pojat, hei. Ei tollanen sisäkissi, ei se kauas oo mennyt. Pistetään nyt poliisimiehen johdolla ketiu pystyyn ja ettitään se elukka. 10 metrin välit, mutta kumminkin huuto etää. No niin. Se meni tonne. Mara. Päivyksis, niin kuin römruuti harmonin kanssa. Tämmöstä pitää sattua aina muuta. Se on varmasti luikkinut kotionsa. Ei se osaa. No jos se on tosiaan luikkinut kotimaisemmin. Ei kissi kesäisenä yönä kuole. Vaikka se olisi kuinka hienoa rotua ja sisäkissi. Mutta pakko se on löytää. Mun pitää nyt lähteä kotiin. Emäntä on keittänyt kalasoppaa. Hei. Jos olisi kalaa, sillä sitä voisi houkutella kissan esiin. Niin, tai me voitais äänellä sillä lailla niinku silakat. Niin. Turpas kiinni. Niin just.
Kyllä ihan hiljaa. Mara, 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 mara. Kis, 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 kis. Kis, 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 sitten KLI 889. Miten ne menee tuollain peräkkäin nyt tohon ruutuun? Kato. No kun sun pitää painaa tuota enteriä eikä returnia. Enteriä? Siis... Ja sitten... Juu, hyvä poika, enter. Hyvä, hyvä. Enter, just. Sitten huomenta. LK. Missä sä olit viime yönä niin myöhään? Et kaivaa hameitten perässä. Mä olin etsimässä yhtä, No niin, jos se jo soittaa sulle. Tai mä otan sen tuonne eteeseen. Istu sä poika tähän nyt. Istu tohon, niin mä luettelen tässä, niin sä nappaat ne sisään. Juu, ne on taltioitu elokuussa 68 Kuopiolle. Sandbergin Ansa täällä, hei. Sano mulle heti paikalla, että sinä pelastit Marabella. Ai minkä? No maailman ihanimman mustan persialaisen. Mustan persialaisen? Mun kissan. Ai sen nimi on Marabella. Joo, kyllä mä otin sen kyytiin linja-autolta. 36. Mutta kuultaasi, niin sinä voisit nyt viedä sen Lailalle hoitoon. Sopiiko? Se sinne pitäisi tuoda. Se... Ei, se viihtyykin meillä niin hyvin. Juoksentelee tuossa niin tyytyväisenä ympäriinsä. Marabella, Marabella! Kisu, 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 tulette! Äiti täällä, äiti täällä! Äiti on täällä! Kisu, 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 äiti! Pikku, kukkeli, kukkeli, kuu! Onko hän saanut ruokaa? Onko hän syönyt? Söi oikein hyvin. Paljonko... Tuommoinen muuten maksaa noin. Ai maksaa? Voi kuule kultaseni, minä en myisi Marabella, en edes sinulle. Mutta minä olen kyllä ajatellut, että 3,5 pennuista. Ai 100. Höpsistä muru kuin 1,000. 3,500. Se on löydettävä. Itse sua hoiteleisin eikä kukaan muu. Pitäisin sun nakkun alla, että sanois kansa. Äärijärven pojilta on pannut sen gravun syötiksi. Älä perhana kallis kissa. Kallihän on gravukki. Lehdessä oli, että 30 kappale. No kyllä se löytyy. Ja mua raukkaa, kun Ansa sai tietää. No sua mä tarkoitinkin. Tääkö sulle kaikki vältää rautalangasta? Lanka. Lanka. Audi. Tiedätkö sä mitä norsu ajattelee, kun näkee säätöllä alasti? No se tietysti ajattelee, että millähän tuokin raukka saa ruokaa suun. Veittele ja kaffelilla mun tähän asti sulle. Ruokata rehtereitä. On siinä mies pannut itsensä huonoon kuntoon. No oli siinä alkoholillakin osut asiaa. Vai on pää kipiä? Suomessa on vieraalulla Venäjän varapääministeri. Tuollainen varapää oli sullekin hyvä olemus. Viina on viisasti juoma. No ilman, kun sä oletkin sitten raivoraitis. Koitas tota.
Kiitti. Mä tiedän, mikä oli lähdössä. Sulla on huono olo. Sun on maha täynnä oksennusta. Marabella, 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 Marabella. Eikö nyt kuitenkin kannattaisi mieluummin kirjoittaa näin aluksi enemmän omista kokemuksistaan, itselle läheisistä asioista? Siinä se on totuus koko talvisodasta. Ensimmäistä kertaa kansien välissä. Meinaa. Kisu. Niin. Kisu. Tää on saanut perjaamaan kissa. Mä en ymmärrä, miten se oli katolle päässyt. Tää kissa meinaa, kun se on mulla hoidossa. Tai siis piti olla. Voi, kun se on nätti. Ja kallis. Et arvaa, miten mä olin sitä metsästänyt. Kai sä muistat, että illalla on harjoitukset. Joo. No, hei vaan. Nahli. Nahli. No, Marabella. No. Jos kunta antais 5 000 apurahan, niin siskolikko kirjoittais sen kirjoituskoneella puhtaaks. Meinaa. Sinuahan minä aina olen rakastanut. Hei, menkääs nyt vähän lähemmäs toisianne. Sinuahan minä aina olen rakastanut, lähemmäs, vaikka... Lähemmäs, ei kai tässä nyt läpimään tarvitse. No, ajattele nyt, Antti, mitä sanot. Ja reilusti lähemmäs. Ei yhtään lähemmäs, sano minä. No, mutta jos mä... No tulee vähän kylällä juttuja. Minä olen sentään opettajaa. No mutta Antti, ota kuitenkin enemmän latausta siihen. Sinuahan minä... Eikö? Miten mä sen sanon sitten? Katso nyt. Edessäsi on nainen, jota sinä olet jo pitkään rakastanut. Ja sinulla on suorastaan pakottava tarve vihdoinkin ilmaista tunteesi. Sinuahan minä aina olen rakastanut. Hyvä. Tulihan se sieltä. Jatka vaan. Ja katso Eilaa. Vaikka ei minulla olekaan niin kuin Piippolan pojalla. Tuvassa 6 kamaria, talossa 12 palkollista, navetassa 24 lypsävää, vehnästä 48 hehtaaria, tukkimetsä 96 hehtaaria ja pankissa rahaa ties kuinka paljon. Mutta kai sinäkin minua rakastat. Rakastan, Alfred. Rakastan. Mutta kuka tämä Piippolan poika oikein on? Kerro minulle lisää hänestä. Hyvä Eila. 3, 9, 3, 8. Sä olit kyllä ihan hyvä tuossa äskeisessä. Mutta muut roolit mä olisin jakanut eri lailla. Ihan eri lailla. No sitten ilmaiset munkkikaut. Nuori pikku kullan nuppu, minä monenlaista nähnyt. Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu seitsemäksi meen. Sen kaiken teemä siksi vain, koska kulta sä jaksat olla mun oma nainen. Mun pitäis soittaa! Sä ryökäle, älä ota sitä!
kiisu. Näytäs ne se. Näytäs mitä on suukossa. No, näytäs se. Elukka, sä olet syönyt sen. Anteeksi, missä oli? Sysyllä. Pitäisi olla... Niin täällä on Saastamoisen poika. Iltaa. Hyvää iltaa. Nyt minä sitten soitan. Oikein kiva. Mutta olikohan sinulla asiaa Harrille? Harri, täällä on taas joku sun potilaista. Anteeksi, nyt tuli varmasti väärän numeron. Säätölä. Sehän on auton ovessa. Joo. Sulle soitti joku nainen. Nainen? Kuka se oli? Ei se esitellyt itteensä. Mitä se sanoo? Tavataan viikon päästä. Da-da.